Tervetuloa tutustumaan patoturvallisuuden tietojärjestelmään. Tällä videolla tutustutaan järjestelmän selausominaisuuksiin. Ensimmäisenä tarvitset järjestelmään kirjautuaksesi tunnukset. Mikäli sinulle ei ole tunnuksia, voit pyytää niitä Kainuun ELY-keskuksesta patoturvallisuusviranomaisilta. Käyttäjätunnuksena toimii sähköpostiosoite ja salasana luodaan itse. Joten kirjaudutaan sisään. Ensimmäisenä aukeaa järjestelmän etusivu. Tällä etusivulla ilmoituksissa kerrotaan mahdollisia käyttökatkoja, mitä järjestelmään liittyy. Oikealla löytyy linkkejä, mitkä voi olla hyödyllisiä padon omistajalle. Esimerkiksi patoturvallisuusoppaan liitteet on tästä helposti ladattavissa. Alimmaisena on ylläpitoon liittyvät tiedot, eli patoturvallisuusviranomaisten yhteystietoja ja pääkäyttäjien tiedot järjestelmän osalta. Täällä ylhäällä mustalla palkilla näkyy erilaisia välilehtiä. Etusivun lisäksi täällä on omat valvontakokonaisuudet. Täällä omat valvontakokonaisuudet näkymällä sinä saat katsottua niitä omia patoja. Se listaa vain omat padot katsottavaksi. Mikäli tarvitset tilastotietoa valtakunnallisesti, esimerkiksi kaikkia Suomen patoja koskevaa tietoa, tai esimerkiksi jonkun ELY-keskuksen alueella sijaitsevia patoja ja niiden tietoja, niin ota yhteyttä patoturvallisuusviranomaiseen. Kainuun ELY-keskus sitten luo tällaisia raporttitietoja teille tarpeen mukaan. Ja sitten täällä on käyttöopas. Käyttöopas välilehdeltä saat auki järjestelmän kaikki ohjeet tästä linkistä. Se on Word-tiedosto. Mutta mikäli kaipaat sellaisia täsmäohjeita, niin jokaiseen ikkunaan, tässäkin tapauksessa tähän käyttöopas-ikkunaan liittyvä ohje, niin sen saa auki täältä oikeasta ylälaidasta ohje-nappulasta. Tässä on myös käsitteet-dokumentti. Sieltä löytyy selosteet erilaisille patoturvallisuuteen liittyville käsitteille ja täällä järjestelmässä käytetyille muutamille käsitteille. Nämä samat tiedot löytyvät myös tästä järjestelmän ohjeiden alkuosiosta. Viimeisenä täällä on vielä kirjaudu ulos-nappula. Kun haluat järjestelmästä ulos, niin käytä tätä. Mennään katsomaan näitä omien patojen tietoja. Eli omat valvontakokonaisuudet välilehti. Ja ensimmäisenä aukeaa siis lista niistä sinun omista padoista. Tässä taulukossa näkyy ensimmäisenä valvontakokonaisuus, pato, padon luokka, patotyyppi, tila, kunta, omistaja. Ja mikäli sinulla on tallennustunnukset, niin täällä viimeisenä on linkit tallennusominaisuuksiin. Mutta selaustunnuksilla näitä tallennuslinkkejä ei ole käytettävissä. Valvontakokonaisuus on termi, joka on luotu tätä järjestelmää varten helpottamaan patoviranomaisen työtä. Jokainen pato kuuluu valvontakokonaisuuteen ja siitä on hyötyä esimerkiksi tämän hautaperän valvontakokonaisuuden kohdalla, kun tähän yhteen valvontakokonaisuuteen on voitu koota 4 eri patoa yhteen. Mennään katsomaan sitten valvontakokonaisuuden tietoja, eli näistä linkeistä pääsee katsomaan tarkemmin näitä tietoja. Kun ollaan valvontakokonaisuus näkymässä, niin sen tunnistaa tästä vihreästä palkkien väristä. Silloin kun ollaan padon puolella, niin nämä palkit ovat oransseja. Ensimmäisenä valvontakokonaisuusnäytöllä on perustietoja tässä ylhäällä. Muun muassa vastuuvalvojan yhteystiedot löytyy täältä. Oikealla on sijaintikartta ja myös patoalueen kartta. Perustietojen alapuolella on tähän valvontakokonaisuuteen liittyvät padot. Tähän tapaukseen liittyy vain yksi pato, mutta esimerkiksi siellä hautaperän valvontakokonaisuudessa tässä olisi lueteltu kaikki 4 patoa. Tästä linkistä pääsee padon tietoihin. Valvontakokonaisuuden näytöllä täällä alhaalla on sitten listattuna tapahtumat. Tapahtumat on termi, joka on luotu myöskin valvontakokonaisuustermin ohella tänne järjestelmään patoturvallisuusviranomaistyötä auttamaan. Eli jokainen dokumentti patoturvallisuuskansion
asiakirja tallennetaan tapahtumana, on sitten kyse määräaikaistarkastuksesta tai esimerkiksi turvajärjestelyistä. Tapahtumia, entä dokumentteja pääsee kurkkaamaan näiden linkkien kautta. Koska täällä alkaa olla aika paljon näitä dokumentteja, näitä tulee tänne tietysti aina määräaikaistarkastusten yhteydessä myös lisää, niin tätä varten olemme luoneet sitten myös tällaisen näkymän tärkeimmät dokumentit. Erityisen hyödyllinen tämä näkymä on myös sellaisilla valvontakokonaisuuksilla, johon liittyy useampi pato, koska siellä niitä dokumenttejakin on sitten hurjasti enemmän kuin tällaisilla valvontakokonaisuuksilla, missä on vain yksi pato. Silloin kannattaa siis käyttää tätä näkymää. Täältä löytyy otsikoittain järjestelmään tallennettuja tärkeitä asiakirjoja. Esimerkiksi määräaikaistarkastukset aikajärjestyksessä uusin ylimpänä, luvat, sitten käydään siellä padon puolella, mennään tuosta linkistä padon näkymään. Nyt on oranssit palkit, niin tiedetään, että ollaan padon tiedoissa. Täällä on samalla tavalla kuin valvontakokonaisuus näkymässä, niin alussa on padon perustietoja. Näytä lisää nappulasta saa vähän lisää rivejä katsottavaksi. Ja täällä ylhäällä on tällaisia nappuloita, joista saa patoon liittyviä tietoja. Patojaksot. Aukot ja kynnykset. Ja aukot ja kynnykset ja patojaksot saa tuotua itselle Wordiin tai Exceliin, mikäli niitä haluaa käsitellä sellaisessa muodossa. Sitten täällä on hydrologia ja padotusaluetiedot koottu samaan näkymään. Ensimmäisenä on hydrologiset tiedot ja mahdolliset siihen liittyvät tallennetut tapahtumat dokumentteineen. Tästä linkistä pääsee siihen tapahtumaan. Sitten on padotusaluetiedot ja viimeisenä tähän padotusalueeseen liittyvät padot. Yhteystietonappulasta saadaan auki tämän padon omistajan yhteystiedot. Yhteystietolomake, mikä patoturvallisuuskansiossakin on. Se aukeaa Word-tiedostoon ja se Word-lomake lukee suoraan omistajan yhteystietoja. Eli tähän kenttään tallennettuja yhteystietoja. Nämä tiedot menee omistajan yhteystiedoiksi. Ja sitten lomakkeelle tulee myöskin patoturvallisuusviranomaisen ja pelastusviranomaisen yhteystiedot suoraan täältä järjestelmästä luettuna. Jos sinulla on tallennustunnukset, niin täällä oikealla sijaintikartan alapuolella on muokkaa tietoja kohta, josta pääsee tallentamaan yhteystietoja, häiriötilan ilmoitusta tai lähettämään dokumentteja. Selaustunnuksella tämä ei ole näkyvissä. Sitten on padon valokuvia, täältä pääsee kurkkaamaan niitä. Ja perustietojen alapuolella padon tapahtumat. Tässä on niitä samoja asiakirjoja, mitä on valvontakokonaisuusnäytöllä, mutta hieman eri tavalla jaoteltuja ja näytettynä. Tässä ne ovat tyypeittäin lueteltuna. Ja päivämäärittäin sitten tässä oikealla päivämäärästä pääsee siihen tapahtumaan ja tarkastelemaan tarkemmin siihen liittyviä liitteitä. Viimeisenä on lisätiedot ja kuvaukset, jos sellaisia on tänne tallennettu. Ja järjestelmästä pääsee ulos, kirjaudu ulos nappulalla. Tässä lyhykäisyydessään patoturvallisuuden tietojärjestelmän selausominaisuuksista, näistä perusnäytöistä ja tiedoista. Muilla videoilla saat infoa noihin tallennusominaisuuksiin tarkemmin. Kiitos mielenkiinnosta.